sen. Kato tarkkaan. Tää nyt pistä. Tää kunnolla. Kyljä, kunnolla kylki edellä, anna sinne. Mä en vaan nypyttää. Joo. Aa, muuta takku. No niin, Mika. Töitä vaan. Omat otteet. Kato paikkoja. Hyvä. Hyvä. Sit sinne heti. Mene sinne. Pää piiloon. Lähde siirtää jalkaa, lähde siirtää sen jalkaa. Siirrä, siirrä sinne. Toi vaan, Juhan. Pää sinne korva ihan polveen kiinni. Nosta sitä jalkaa, nosta sinne. Ja ottelu voittaa, että 5-2, Herman Mäki. Polvi läpi. Otetaan tähän väliin taas kolme. Lantio liikkuu, Mika, siellä sitten. Ai hae. Tiukempi pitää saada, tiukempi vielä. Sieltä niin, nyt sit liikkuu. Lantio liikkeelle. Molemmat hieman. Nopeen liikkeellä. Mene. Tuut sieltä. Työnnät sieltä. Hyvä. Hieno. Pisteet tuli. 2 minuuttia, Mika mennyt. Ja valmistautuu Lassi Rukma ja Miika Lundqvist. Varovasti siellä, Mika. Jalka astuu yli, vaan toinenkin jalka siitä. Varovasti, et jää juji. Jalat haltuun. Jalat kiinni! Pystyy niitten, niskaa pystyy. Housut kiinni. Rauhassa vaan, Juhan. Jaksaa. Housut pienellä kyynelpä, lyhyillä kyynelpä. Polvi. Tarkasti. Niin hakee. Niska pystyy. Älä anna sinne mennä. Kiristä. Hyvä! Ja voittaja alle 70 tilosissa Juhan Beckman Vaasa Kampolkeskuus. Juhan. Tämän tien seuraa palkintojen jako.